mechanizmy sú tieto a Michal, tá parentí tieto a na Magdolisus vaikuttaa. Mutta tällä hetkellä meillä on meneillään kolmas vaihe sähköyliö herkuttaa. Tarkoitan sitä, miten viranomaiset suhtautuvat. Ensimmäinen vaihe oli, te olette kaikki hulluja. Sitten kun ne ymmärsivät, että sillä lailla ei voi mollata ihmisiä, niin saatiin, kyllä kyllä, teidän kaikki oireet ovat oikeita, mutta sähkömagnetisten kentien kanssa sillä ei ole minkälaista yhteyttä. Oireet ovat oikeita, te olette raukoja, teillä täytyy auttaa. Mutta kolmas vaihe, mikä on meillä nyt, se on semmoinen vaihe, että just ilmestyi viime aikoina uusi tutkimus, semmoinen brittiläinen EHS-guru James Rubin julkaisu, missä sanotaan, että miten enemmän puhutaan sähköyliherkkyydestä, sitä enemmän ihmiset tuntevat, että heillä sitä on. Sitten parempi on, ei puhua sitä ollenkaan, ja sitten se asia vaimenee ja harjoittaa. Se on kolmas vaihe. Katsotaan, mitä on neljä.